Morjesta! Tervetuloa uuden Sivari-videon pariin. Mun nimi on Taave ja tällä videolla mä kerron sulle, miten sä pääset Kouvolasta Sivari-keskukselle. Eli Kouvolan matkakeskus on takanamme. Sieltä lähtee busseja joka paikkaan, sinne tulee junia ja täältä pääsee myös keskukselle Sivari-keskuksen omalla pakettiautolla. Nyt mä näytän teille, miten nämä hommat hoituu. Okei, eli kun sä tuut tänne Kouvolaan joko junalla tai bussilla, niin siirryt vaihtaan tässä. Nyt me ollaan täällä asemalaiturilla ja me näytetään sulle, miten sä pääset täältä laiturilta tuohon matkakeskukseen ja jatkamaan joko Sivari-keskuksen autolla tai bussilla. Okei, mennään. Okei, mennään sisällä matkakeskukseen. Jes, nyt me ollaan täällä matkakeskuksen sisällä. Täältä näkee juna-aikataulut, bussiaikataulut. Nyt mä näytän sulle, miten sä löydät täältä matkakeskuksesta busseille. Eli bussilaiturit löytyy vähän niinku täältä matkakeskuksen takaa, jos sä oot tulossa junalaitureilta. Eli käytännössä vaan matkakeskuksen edestä tuohon laitureille, jos sä oot lähdössä busseilla. Sitten vaan katsot, miltä laiturilta sun bussi lähtee ja hyppäät siihen. Sitten vielä muutamia hyödyllisiä vinkkejä. 1. Varaa tarpeeksi aikaa matkustamiseen. Sä et ikinä tiedä, mitä täällä tapahtuu, niin varaa tarpeeksi aikaa, jos joku juna onkin myöhässä vähän, sä et löydäkään. Niin sit kun sulla on tarpeeksi aikaa, niin ei tulla paniikkia ja sä pääset perille. 2. Varmista, että sulla on oikea lippu, että jos sulla on bussi, joka lähtee kohti Lapinjärveä, niin että varmista, että se lähtee matkakeskukselta eikä joltain muulta pysäkiltä, koska muuten se joudut kävelemään toiselle puolelle kaupunkia ja siihen menee aikaa ja liikaa energiaa. Ja jos sä oot lähdössä täältä junalla, niin varmista, että sun junas on lähdössä oikeaan paikkaan, sillä joskus ne junat tekee silleen, että tää juna on niin näin pitkä ja vaikka puolet vaan lähtee johonkin toiseen paikkaan ja puolet lähtee johonkin toiseen, niin varmista, että sä oot oikeassa osassa junaa. Ja 3. Jos sä oot lähdössä täältä matkakeskuksesta tai siviilipalveluskeskukseen Sivari-keskuksen autolla, niin varmista, että sä oot ajoissa. 4. Pidä kännykkä mukana, varmista, että siinä on akkua. Että jos sä missaat kaikki kyydit, niin pystyt kuitenkin soittamaan jollekin. Okei, eli täältä matkakeskukselta tulee Sivari-keskuksen auto hakemaan porukkaa maanantaisin ja sunnuntaisin. Mutta jos sä haluat käyttää tätä kyytiä, niin sun pitää etukäteen varata se kyyti keskukselta. Eli sä et voi vaan tulla tänne silloin maanantai-iltana ajatella, että okei, että missä se on se Sivari-keskuksen bussi, koska sitä ei oo, sitä kyytiä ei oo sulle, jos et sä oo sitä itsellesi hommannut. Sen auton tunnistaa siitä, että siinä on semmonen siviilipalveluskeskuksen logo, siinä lukee siviilipalveluskeskus ja kaikkea muuta semmoista hienoa. Sivari-keskuksen autoon mahtuu 8 ihmistä, mutta jos niitä tulee enemmän, niin sitä teitä tullaan hakemaan bussilla, joka löytyy sieltä bussilaitureilta. Mutta näistä kaikista erikoistilanteista ilmoitetaan sulle sitten myöhemmin, kun sä oot ensinnä varannut sen kyydin. Eli jos käytät tätä kyytiä, muista varata se, koska muuten jää tänne. Siinä oli sulle vähän reittiohjeita. Toivottavasti näillä neuvoilla selviät Sivari-keskukseen. Ihan mahtavaa, että oot tulossa. Nähdään siellä.